Päivää! Se olisi taas Video Unboxerin aika, eli kyseessä on Season 2, Episode 2, Number 2. Ja tässähän on mulla täällä mun takana on pari laatikkoa. Mä ajattelin, mä kuvaan just tällään, nyt näkyy tää valtavan urakan määrä, mikä meillä tässä Season 2 on käytänä. Tässä mulla on lasi viiniä, koska mulla on oluet loppu, mutta ei se mitään. En tiedä, montakohan viikkoa toi on ollut tuossa avattuna. No joo, anyways. Niin, aletaan ottaa tätä laatikkoa sitten vaan. Sitten kuulkaa, otetaan tästä oikein pari laatikkoa. Perkele. Yes. Ja nyt mä otan tän kameran käteen, koska mä haluan, että nää videot on tämmösiä first person videoita, että te niinku näette, mitä mä näen. Joo niin. Jaha, showtime. Ja voi vittu, nyt ei palasteta kaikkea. Mutta aletaan tästä käymään läpi. Mitäs tässä? Joo. No niin, boring. Kuoleman kauppias, Kevin Costner. Tää on just tämmöstä niinku euron parin nauhaa, ei kauheasti kiinnosta mainstreamia. Mutta Showtime on hyvä julkaisija muuten, näillä on aika, siis varmaan pisin tämmönen julkaisija, tai yhtenäinen julkaisusarja on tää vihreä, sinikantiset, VTC, mitä mä enää puhun, Showtimea mä tarkoitan. Joo, täystorvi soittokunta. No mun on hyvin vaikea kyllä niinku nähdä tässäkään mitään kauhean kiinnostavaa kyllä. Ilmeisesti kysymyksessä on joku tämmönen kasarikomedia 87 vuodelta. Toivottavasti siinä on sitten näitä kuuluisia tissejäkin sitten. Commander! Hei, tää mulla on jo. On käsitelty varmaan aikaisemmin. Ja itse asiassa hei, mä kattelin tän. Ja tämähän oli tämmönen, ei mitään kotiokirjoitettavaa. Vietnam-elokuva vai mikä sotafilmi oli, mutta niin kuin kuitenkin tämä on niin kuin sitä, mistä nyt tässä sarjassa yleensä puhutaan sitten tässä unboxissa. Sitten henkimaailman hommia. Jaha, tämä on siis joku komedia, Second Sight. Joo, parodioiskohan tämä sitten ilmeisesti niin kuin jotain manajaa, varmaankin. Painajaisyö, tää oli jo, ei käsitellä uudestaan. Vaaran varjoissa, kannon tuotantoa, tämähän mulla kans on. Itse asiassa mä muuten lappaan näitä, mitä mulla on, suoraan tohon toiseen kasaan, että mä tiedän niitä paremmin sitten. Pakata takaisin vitu laatikkoon, saatana niin. Mutta joo, kannon tuotanto Vaaran varjossa, ja juu, mä oon tän nähnyt. Ei mitään erikoista, mutta kannon tuotanto pitää kyllä kaikki katsoa. Piilopaikka, mikäs tää tämmönen on sitten? Hän tarvitsee rakkauden ei tarvitse olla ikuista. No, okei, okay, whatever. Mitä? Molly Ringwald, Andrew McCarthy, ei sano mulle mitään. Paitsi hei, oliks Andrew McCarthy, niin sehän on se tyyppi, mikä oli siinä niin hyvässä filmissä tossa. Sanokaa se ydinsotafilmi toi, mikä on myös Showtimein julkaisu. Miracle Mile. Joo, Miracle Mile. Sehän on loistava filmi. Olispa tuo laatikossa toinen kappale siitä. Mama! No joo, Papin shakki. No, tää on ilmeisesti joku tämmönen kylmän sodan filmi. Ja siisti kypärä tällä äijällä on ainakin tässä kannessa. Joo, Confessional. No okei, Confessional nimenä ei nyt vaikuta kauhean niin houkuttelevalta, mutta niin. Eikä kyllä myöskään Papin shakki. Ui, nyt on hyvä filmi, Vastustaja, The Opponent, eli italialainen toimintaelokuva, ohjaajana Sergio Martino, ja tämähän löytyy kans hyllystä, ja tämä oli siinä mielessä yllättävä, siis tämä on varmaan niin kuin yksi mun vanhimmista VHSistä, mitä mulla tuolla hyllyssä on, ja tässä muuten näyttelee tämäkin äijä, tämä sano nyt Ernst Borgnine, sehän on siinä. Ja tää oli ihan ok, ja siis yllättävän jopa goreinen tämä elokuva. Ja yllättävää kyllä, taitaa olla leikkaamatonkin nauha. Joo, hyvä filmi, jos ette ole nähnyt. Hullu kesäleiri. Ja niin, no niin, nyt mä oon ihan saletti, että nyt puhutaan tissivilmistä. Joo, vaikka ikäraja on 8 vuotta, mutta niin kuin saattahan tässä olla. Ja näköjään tässä on Western Video International julkais. Katsotaan, minkälainen nauha. Oi, tässähän on tämmönen Western Videon tarra. Mähän on aikaisemmin puhunut Western Videoista, mutta niin tää on selvästi Showtimein julkaisu. Mutta niin kuin, hei vittu, mä en ymmärrä, mitä yhteyttä näillä on.
on niinku keskenään, että miksi Showtime niin on julkaissut monen niinku leffayhtiön leffoja. Siis onko Showtime joku niinku tuotemerkki, mitä niinku on sitten niinku eri levittäjät niinku käyttänyt vai mitä? Siis jos joku tietää, niin please, kertokaa mulle, koska niinku mä haluan tietää niinku oikeesti, vittu. Pimeä torni, oho, no tässähän on tyylikäs kansi, tommonen hauta-arkku pilvenpiirtäjä, hoi hoi hoi. Unico Platsan käytävällä kulki joku, jota tappoi. No niin, Dark Tower kuulostaapa hyvin geneeriseltä kyllä. Joo, en tiedä tästä mitään, mutta niinku tää on kyllä tuttu kansi ja on ollut kyllä niinku monesti käynyt videovuokraamassa tai divarissa käsissä, mutta niinku ei ole aikaisemmin ollut. Mutta hienoa, että nyt se semmonen on sitten kädessä. Enkelten kujet. Oi, oi, oi. Ei. Hi honey, I'm dead. Okei, tää on joku yliluonnollinen komedia tämäkin. Joo, ohi. Mennään tällä nopeeseen tahtiin, koska näitä vittu laatikoita on tossa, niin come on, niin en mä voi kauhean syväluotaavasti näitä käsitellä. Ja sitten paitsi mä en oo useampia näistä nähnyt, kuten tätäkään. Nadine, Jeff Bridges, no sehän on hyvä näyttelijä. Kim Basinger, sehän on hyvä näyttelijä. No joo, tämähän on varmaan ihan mielenkiintoinen komedia elokuva, jos tämän joskus sitten joku kerta niin kuin eksyy tonne minun videonauhuriin sillä lailla katsomistarkoituksessa. Ja kestokin on miellyttävä tunti 20 minuuttia. Kuulostaa hyvältä, Nadine. Saksikäsi Edward, hei! No tämähän nyt ei esittelyä kaipaa, ja siis en ole ikinä nähnyt tätä VHS:ää kauheasti kyllä niin kuin missään myynnissä. Taitaa olla jopa niin kuin ihan arvonauha, en tiedä tästä mitään. Mutta niin kuin siis leffan toki tiedän, ja siis Tim Burtonin näitä ennen Batmanin, eikö sitä ole ennen Batman? Oh, ei, Batmanin jälkeen tehty. No niin, mutta tämähän on hyvin suosittu ja monien pitämä elokuva. En nyt niinkään ehkä liika fantastinen meikäläisen makuun, mutta niin kuin kuitenkin siinä se on loistava. Ja nyt tulee hyvä vittu tracks! Vittu, tässä on kovaa settiä, ja mun täytyy oikein lukea tätä takakanta teille pikkusen, koska tää on niin kuumottavaa matskua. Ui, tracks! Fred Shadow Steve on taistelija, jolla on unelmia pipareista. Colt 45 toisessa ja vatkain toisessa kädessä. Trax onkin kuolettavan vaarallinen. Trax on seikkaillut Libanonista El Salvadoriin, Afrikasta Afganistaniin. Ja joka puolella hänen Coltinsa ja hirveän vakuiset piparinsa ovat kaataneet varmasti. Nyt Trax on palannut Amerikkaan toteuttaakseen unelmaansa piparileipomesta. Hänellä on vain pari pientä ongelmaa. Hänen on puhdistettava kotikaupungissa kadut rikollisista ja niistä, jotka eivät pidä hänen pipareistaan. Siis aivan uskomaton takakansiteksti, mutta niin kuin, vaikka leffa nyt ei ole ihan niin hyvä, mitä tuossa tekstistä voisi päätellä, niin on se kyllä tosi hyvä. Joo, tämä kannattaa katsoa. Trax, ja mun mielestä tätä ei ole DVD:llä julkaistu. Tämä on varmaan aikanaan ollut ihan järjetön floppi, huolimatta siitä, että se on Dino De Laurentiisin tuottama. Mutta niin kuin jos saatte käsiin Traxin, niin ja täältä saat yhden Traxin kyllä ylimääräisenä, jos joku semmoista kaipaa, koska tämähän multa löytyi jo. Yes, sir. Tervetuloa paratiisi. Oho, ja boring. Dennis Quaid. No se on sentään hyvä näyttelijä, mutta niin kuin Alan Parker Film, no sehän on sentään hyvä ohjaaja. Okei. Ei sano mulle mitään. Come see the paradise. Okei. No hei, tämähän menee hyllyyn. Katselu hyllyyn. Chicago Joe ja revy-tyttö. No niin, Kiefer Sutherland. Sehän on taas kai hyvä näyttelijä. Joo, tää näyttää olevan tämmönen mafioso filmi ilmeisesti. Joo. Sitten Beverly Hillsin bimbopartio. No niin. No minun mielestäni vaikuttaa taas vähän niin kuin vahvasti kyllä tätä tyhjäpäiskomedialta. Troop Beverly Hills. Joo, mutta menin sanattomaksi. En keksi mitään nasevaa sanottavaa tostakaan. Ei tässä mun videoissa ikinä kauheasti mitään järkeä, mutta niin kuin mä yritän olla niin kuin mahdollisimman informatiivinen, jos mä vaan suinkin pystyn. Suuri haaste, suuri haistattelu. Ketäs tässä on? No, en mä näe, toi niin pienellä toi teksti, mutta niin kuin joo, olisiko tää joku tämmönen, USAn olympialaisjoukkue, uimahyppäys elokuva, voi vittu. No joo, no ei vaan, on se varmaan tosi hyvä.
No niin, siinä meni eka laatikko. Tähän väliin on hyvä ottaa vähän kurkun kostuketta. Ja mennään seuraavaan laatikkoon. Mutta oikeastaan sitä ennen voisin käydä tästä mail callin läpi. Eli mulla tuli postissa 2 leffaa. Elikkä V. Django, Aalandia-video. Hieno julkaisu, loistava julkaisu. Valitettavasti nauha oli kyllä vähän heikossa kunnossa. Varmaan joku 10 minuuttia lopusta oli täysin katselukelvotonta, mutta niin kuin onhan näissä oma tunnelmansa näissä Aalandia-video-pikturisen julkaisuissa. Ja hieno, hieno julkaisu. Ja sitten tämmönen joku vähän harvemmin nähty Charles Bronsonin elokuva Valkoinen puhveli. Joo, en tiedä tästä sen enempää, mutta Bronsonilla on tosi cool luukki tässä. Siinä on tommonen intiaanitakki ja aurinkolasit ja semmonen varsin ei Bronsonimainen habitus tässä elokuvassa sen verran, mitä mä näin sitä, kun mä kaappalisin. Ja niinku, mä en nyt jaksa lukea tätä takakansitekstiä, mutta niinku, vaikuttaa kyllä hyvin, hyvin mielenkiintoisesti. Semmoitteet tuli tässä postissa. Joo. Ja sitten mennään sitten toiseen laatikkoon. Ja en yhtään tiedä taas, mitä täältä tulee, mutta niin kun lähdetään katsomaan. Lordi Jim. Noniin. Mikäs on Lordi Jim? Hän on yksinäinen valkoinen mies, joka on lähetetty kaukoidän julmaan viidakkoon. Okay. I like it. 2:25. I don't like it. En tiedä. Onko tää jotain sukua Taika Jimille vai mikä tää on? Peter O'Toole. Okei, tää on varmaan joku vanhempi leffa. Mitäs siellä lukee? 65. Okei, joo, tää on joku tämmönen klassikko elokuva sitten. No niin, selvä homma. Lord Jim. Yli sietorajan. Onkos tää joku natsivilmi? Breaking Point. Peter Markle on ohjaaja. What the hell, kova thrilleri miehestä, josta tulee avainhenkilö toisen maailmansodan viimeisessä suuressa voimien koetuksessa. Eli joo, varmaankin jollain tasolla tää liittyy siis natseihin. Alrighty then. Sehän on aina hyvä filmin aihe. Sixpack Annie, okei. Okay. Kaikki mitä hän tarvitsi oli 6 tölkkiä kaljaa ja upparikkaan miehen. No vittu, kyllä mullekin kelpaisi. No okei. Okay. No, otetaan ne kaljat vaikka sitten ensin, mutta niin kuin, joo, mikäs vuosi tää sitten on? Teko vuosi, 87, joo, 85 vuodelta, joo, no niin, näyttää hyvältä, tosi hyvältä komedialta tuo, mikäs sitten on? Väkivallan vanki, ui, nyt näyttää kovalle, hän ei ole koskaan saanut kunnon tilaisuutta, nyt hänen täytyy valita puolensa tai kuolla, okei. Okay. Ei vittu, heti meni fiilikset. Suosittu ikäraja 12 vuotta. Mutta hei, tossa on toi äijä, mikä just mä näin tossa elokuvassa. Samurai Cop, minkä pari päivää sitten katselin. Tää siis tää aasialainen äijä. Okei, minkähän on? No, en tosi. Raul hakeutuu eräisen kungfu-klubiin. Puolen vuoden päästä hän on paras kaikista. Okei, tää on selvästi joku Karate Kid rip-off. Oi, kuulostaa. Oi. Kyllä se on varmasti hyvää kamaa. Tissiä. Private Club, nonni. Kuuma komedia taidosta saalistaa tyttöjä väsymykseen asti. Nonni. Hei, Johnny Depp. Kato, siinä on Johnny Depp hyvin nuorena. Okei, se ei välttämättä ihan ensimmäisenä filmografiastaan mainitse juuri tätä elokuvaa, joka on siis vuodelta 86. Elikkä pari vuotta Freddy Krueger-elokuvan jälkeen, jossa hän teki ensimmäisen roolinsa. No niin, mielenkiintoista. Mielenkiintoista nähdä NS-suuria elokuvatähtiä. Niin kuin tommosista vähän vähemmän tunnetuista varhaistöissä. Äänetön voittaja. Jamie Lee Curtis, Gregory Peck, William Petersen. Oho, siinä on kova kaarte kyllä. Vain yksi ohjus voi aloittaa koko sodan. Pieni 12-vuotias poika aikoo tehdä kaikkeensa estääkseen sen. Mitä vittua? Okei. Joo, tää saattaisi olla joku tämmönen War Games-mukaelma sitten. Joo. Mielenkiintoista. Äänetön voittaja. Tahrittu tunnus. Eli siis jos niin kun joku ei ole vielä hiffannut, niin edellinen laatikko oli Showtime ja tää on selvästi videotreidi laatikko tämä. Kyllä, joo. Ei mikään erikoinen julkaisija, mutta niin kun onhan niillä kaiken näköisiä niin kun hyviä tuotantoja kyllä kanssa.
Hän oli kaikkien vihaava kyttä San Quentin kaltereiden takana paikassa, josta ei ollut paluuta. Eli siis joku kyttä on joutunut San Quentin. Ai, paha paikka ja K16, joo. Ja pituus on 95 minuuttia. Okei, joo. Saas nähdä, tuleeko sitä ikinä katsottua. Toivottavasti. Nobody's perfect. Komedia taas. Yleinen ampumavaroitus. Kaupungin pahimmat pähkähullut lataavat jo aseitaan. Okei, kuulostaa huolestuttavalta. Siellä jollain tankkikin kannen mukaan. Joo. Näillä kahdella on epätavallisen monta ruuvia löysällä. Vanhaa äitiä, joka kuoli 20 vuotta sitten. Joo, siinä on konepistooli. Joo. Eli kasarityyliin hieno tämmönen Gun Nut-elokuva. Okei. I can dig that too. Blue Movies, eli pornovilmi. Tämän hauskempaa ei voi olla, kun linssin suoja on poistettu. Okei, no niin. Hieno tämmönen kansikuva, mikä sisältää monia eri tapahtumia. Joo, eli kyseessä on varmaan sitten jokin tämmönen aikuisviihdealalle sijoittuva komediafilmi. Joo, aika komediavoittoista kyllä ollut nämä video-unboxerin pari ekaa jaksoa, täytyy kyllä myöntää. Joo, ei sitä nyt sen enempää. En mä jaksa nyt kaikkea niin kuin alkaa analysoida filmiä, mitä en ole ikinä nähnyt. Paitsi, tässä on kyllä niin kuin varsin niin kuin boringin näköinen kansi. Ei ketään tuttuja näyttelijöitä ainakaan minulle. Kaksinkertaistettu murha. Ja vielä NBC-logo täällä. Eli voi vittu, tää on varmasti TV-elokuva. No tästä mä jo melkein voi luvata, että niinku tätä en ikinä varmasti kyllä jaksa. Ehdi katsomaan. Sitten mennään eteenpäin. Muutama mia jaksaa. Starman. John Carpenter Starman. Ui. Tää on ihan hyvä leffa, vaikka onkin ehkä niinku Carpenterin tämmönen välityö, mutta niinku hyvä filmihän tää on. Ja siinä toi Jeff Bridges näyttelee tätä alienia, joka tulee maahan. Ei siis, niin kuin, siis tällainen niin kuin vähän poikkeavaa Carpenterin tuotantoa siinä mielessä, että tässä kyseessähän on vähän niin kuin tämmöinen draama-komedia-elokuva, että tässä ei ole mitään niin kuin sellaista periaatteessa niin kuin uhkaavaa. Mutta niin kuin hyvä leffa. Joo, tämä mulla oli Blu-rayna, mutta ei tainnut kyllä tätä VHS olla aikaisemmin. Että joo, siinä mielessä ihan hyvä tärppi tämäkin kyllä. Joo, Starman, jos ette ole nähnyt ja kaipaatte lisää Carpenteria, ehkä vähän kevyempää sellaista, niin suosittelen. Ja musiikithan jälleen olivat tässä tosi hyvät. Oho, nyt näyttää rajulta. Perhana. Gary Busey ja Mark Harmon elokuva. Ja Robert Duvall elokuvassa. Shrike ja kaapparit. He eivät ole kovia, he eivät ole rohkeita. He ovat menettäneet järkensä. Okei. Kuulostaa kyllä hyvältä. Täytyy sanoa. Joo. Toimintatrilleri. Okei, harmi. En ole ikinä totakaan nähnyt. Vaikka luulisi, että meikäläinen olisi kyllä kattonut tuommoinen. Sitten on Richard Pryor, eli tämä kuuluisa musta koomikko. Kun Richard Pryor saa suun vuoron, hän ei tiedä pitäisikö itse itkeä, kun vain nauraa. No, se vähän riippuu leffasta. No, katsotaan taas. Koitetaan saada tää alle 20 minsaa. Ei, mä uskon, että mä en saa. Helen Hunt, uhattu kaupunki. Tarina voisi alkaa suoraan leffiä. Miksi mä höpötän, lässytän niin vitusti, en mä tiedä. Mutta joo, TV-sarjasta MASH on harvinaisen puhutteleva elokuva. No, joo, seuraava. Täällähän näitä. Joo, Brian De Palman filmi Sodan arvet. Toiset tykkää, toiset ei. Mun mielestä ei kauhean hyvä leffa, että niin kun, jotenkin Michael J. Fox ei yhtään sovi tähän ja jotenkin kaikki on niin kun tosi överiksi vedetty siinä. Kaikki on niin vitu ylitsevuotama melodramaattista tässä elokuvassa, musiikit ja kaikki, vaikka niin kun tärkeästä aiheesta, mutta niin kun, jotenkin niin toi Michael J. Fox on aika epäonnistunut kästäys tähän. Ja eikä välttämättä Brian De Palmakaan ehkä sovi niin kun ohjaamaan tämmöistä, eli siihen oli niitä tyypillisiä. Ai saatana, kaato suoraan varpaille toi kasan. Oi vittu, videot kosti, kun mä puhuin paskaa Brian De Palmasta. No okei, joo, sori. On se tosi hyvä leffa. Vielä jaksaa. Muutama vielä. No niin. Oho. Oikeutta vastaan. Viettoman vapautumiseen tarvitaan joskus vaarallisia keinoja. Okei. No, joo. Ne.
ABC TV, ei kai mikään TV-elokuva. Mä en tiedä tosta mitään. Noni, Ghostbusters 2. Who you gonna call? He-Man. No joo, ei ole läheskään niin hyvä kuin ensimmäinen Ghostbusters, mutta ei tämä nyt varsinaisesti huonokaan leffa ole kyllä, että kyllä sen jaksaa katsoa. Melkeinpä pakko pullana aina, jos katselee Ghostbusters 1, on katsottava myös 2 ja todetaan, että ei tämä nyt niin hyvä ollut. Joo, ja siis Bill Murrayhan on haukkunut sitä tosi paljon, että niinku vittu paskin leffa, mitä mä oon ikinä tehnyt, mutta niinku ei nyt, ei todellakaan ole, että on se paskemmissakin ollut. Mutta niinku ehkä varmaan justiin se on ollut pettymys siihen aikaan, että joo, vittu Ghostbusters 1 on niin vitun monen hitti, niin sitten tuli 2, mikä ei niinkään ehkä ollut hitti, ei arvostelullisesti eikä box officessa kai. Mutta ei kai tämä nyt mikään ihan floppikaan ollut, mutta siis kuitenkin varmasti oli niinku tekijöille siinä mielessä pettymys kyllä, että niin kun, sen takia varmaan Bill Murray on tuommoista paskaa puhun. Ja niin kun, eikä suostunut tulemaan Ghostbustersiin jatko-osaan. Vaikka olen ymmärtänyt, että tässä uudessa Ghostbusters-remakeissa Bill Murray on pienessä roolissa, ehkäpä jopa Peter Venkmanina, mutta niin kun, sitähän minä en todellakaan ole katsonut. Enkä varmaankaan tule ikinä katsomaankaan. Paitsi ehkä suuressa humalassa, jos se tulee. Joku tulee pitää, hei nyt Ville katsotaan tää, niin ehkä sitten. Sitten vielä joku Tom Hanksin filmi Sally Field keikalla. Huumori on totuinen asia, sitä ei voi tehdä pilaa. No joo. Punchline. No niin, eli tää joku tämmönen lavakoomikkofilmi. No niin. Ja siinä oikeastaan on kaikki, mitä mun on sanottavana tästä filmistä. Mutta joo, olihan tässä tämmönen reilu parikymmentä minuuttinen taas niinku hienoa kelaa. Paljon oli semmosia, joita jo oli. Ei vitsi, mä unohdin pistää ne, mitkä mulla jo oli, niin tohon samaan kasaan. Mutta tästä niinku videotreidissä, mutta niinku kai mä en sitä perkaa sitten jossain vaiheessa. Okei. Okay. Mutta sitten täällähän meillä on seuraavana, näyttäisi olla Warner Home Video, Magnumia, SLT. Ei, tuntematonta. Ja sitten varmasti tämä monia kiinnostaa tämä mystisesti labeloitu laatikko erot. .. Mitähän siellä on? Finkino, Showtimea, kotimaisia. Joo, kyllä tässä vielä, kuulkaa, niin kyllä tässä vielä niin kuin silleen ihan ohjelmistoa kyllä riittää tähän seasoniin, että stay tuned.